vasemmiston romahdus näkyy siinä, että se ei kykene millään tavalla kyseenalaistamaan tätä sotasyyllisten rehabilitointia, mikä Suomessa tapahtuu. Euroopassa moraalinen kompassi, sen täytyy olla niin kuin yhteneväinen kaikissa Euroopan unionin maissa. Että tästä Nürnbergin periaatteesta ei saa livetä eikä Pariisin rauhansopimuksesta. Tämä on täysin käsittämätön tilanne, että Suomessa rehabilitoidaan näitä sotasyyllisiä, toisen maailmansodan sotarikollisia, että käytännössä ne saivat hyvin lievän tuomion, että Suomessa voidaan niin olla onnellisia siitä, että niitä ei hirtetty. Toisaalta se on estänyt sen, että meille ei tapahtunut denatsifikaatiota. Että että ilmeisesti on niin, että vain hirttämällä sotarikolliset ja fasistit, niin oikeasti tehdään niin kuin perusteellinen denatsifikaatio. Että on oikeastaan aika sietämätöntä, että demarit nimenomaisesti on tämän politiikan takana tällä hetkellä, että niitä sietäisi kyllä hävetä.